kävivät pyörähtämässä, mutta ei tasuri kelevannut. On ollut vähän semmosia semmosia juttuja tässä, että nyt tulee vauhille. Otti, ei pysy. Oli painemapakku. Voi. Tässä on ollut vähän semmosia merkkejä ilmassa, että nyt ei tasuri oikein hirveän hyvin kelevannu. Voi harmi, kun ei pysy. Olisi ollut hyvän koko. Siellä tulla vähän lähempänä pohjaa olisi yksi. Ja hyvä. Kaksi. Nyt tulee ihan hyvin. Olisi ihan paistikolla. Ei mikään super iso, mutta... On se nyt 300. 250. Eipäs lasketa sitä sinne ihan alas, niin eivät säikö. Vähän ovat semmosella aralla päällä nyt. Pidetäänpäs tuolla ihan yllällä. Nyt siltä lähti yksi taas vähän nousemaan. Ei oikein oo. Ei oikein oo halukkaat. Nirsolle. Se on, kun tuo yksi saapi tuossa vähän, silloin kun se otti ei ole ihan paras ja yksi saapi vähän leuvolle, niin se vie tuon kalat mukaan. Tuossa on pohjassa vähän pienempää kalaa, en minä niitä rupea edes yrittämään. Kyllä niitä tässä varmasti pyörii näitä kaloja. Satoo tuon lumen tosiaan ja jonkun verran jää tänne laikkuja, mutta... Varmaan taas tuo olosuhe muuttui niin äkkiä. Tuntuu sitten, kun ilmanpaine vaihtuu, että se olisi niin kuin parempi, mutta ei se vaan aina ole niinkään. Tuossa olisi taas ihan paistikalaa, mutta kyllä on niin kuin... eipä juuri kiinnosta kyllä. Tämä on se toinen, mutta tämä on pienempi. Joo. Pieni on. Joo. Ja väliveessä pyörähti äsken isompaa kallaa. Pitää jatkaa tuolla välivesi onkimista. Mikähän niitä siihen ilmestyttäisi. Lisää jäi vielä. Tässä aina tuo anturin piuha nostaa pois tuota. Ihan veivaamiseksi aina sitten. Nyt tulee jyrkästi. Siellä oli joki.
pienempi. Nyt papitetaan kohta, on sen verran nimittäin trafiikkia tuossa alla. Että sieltä nousee yksi. Katkepas tätä. Pysyis vaan kiinni. Hui. Siitä. Smallfish piton. Taas tullut. Otti. Ottakaapas tätäkin. Aika hyvä on tämä. On. Syöntipiikki. Smallfish vitonen vaan toimii. On taas on hyvä kokonen taas tuossa. Katsotaan ottaako. Otta. No ei tämä videkkala 300. Nauttaako tämä? Nauttaa. Näppisiimalla joutuu tuosta ottamaan. Näin. Ei pysy. Ei ihan superiskulla ole kalaa, mutta hyvät kalat. Nyt olisi iso tuossa. Ei. Nyt tullaan. Nyt on hyvä. Otapa kiinni. Tullaan useampi. Otti. Oi, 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 kattokaa. On tämä lysti. Mä olin luopunut jo vähän toivosta, kun oli vähän raahollista, tuosta ei tahtonut löytyä kaloja mistään, niin nythän niitä rupesi löytyä. Ei purta ihan tuonne alas, niin ei häiritä. Nyt tulee taas, tulee muuten jyrkästi.
Ja on hyvä. Ei ottanut. Eipä ottanutkaan. Mikähän siitä oli syy? Tuleeko lissi? Ei, vei mukaan. Ai. Tää on vähän pieni. Mutta vilekkalaa kuitenkin. Vilekkalaa kuitenkin. Joo, tässä tämmönen isompi laikku löytyy tuossa. Ja siinähän ne laikulla oli. Nyt tulee. Nyt on iso. Otapa kiinni. Ot. Ui. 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 No. Lähtökepä siitä. Lähtökepä siitä. Oh. Ermukaloja. Meinas puot. Tuli ahven tuohon väliin vette. Taas yksi kas yllättää. Ei kerennyt oikein mitään. Taas kuvaamaan. Ei se ollut. Vilekkalaa kuitenkin. Nyt on iso. Otti. Nyt jos on ahveni, on muuten oikeesti iso. On. Voi herranjumala. Kahtokapa. Realistiksi S-paitsilla. Sieltä haki vaan kuule kaveri. Voi vitsit. Mahtavaa. Tää on. Katsotaanpa suviksi sen paljon kuin tämä on. Miten mä tämän syön? Kyllä mä tämän syön, ei se siitä oo kyllä kiinni.
37. Tämä realistiksi S-paitsi on ollut hyvä. Hyvä jiki, minä olen käyttänyt sitä aika paljon. Se on ehkä silleen niinku orkkisvärinä en oo sillä saanut, mutta ne on tussittanut tuon selän mustaksi, niin se on toiminut aika hyvin. Kahtokeppa siitä, mitä tapahtuu. En ollut jakkarallakaan. Ihan jotta omia juttuja tässä touhusin, niin hyökkäs tuolta. Kahtokke. Ehkä sentin pitempi vielä. Siitä nyt jostain pölähtelee noita isompia. En kerennyt antaa vastaiskua enkä mitään. Katsotaan, olisiko siellä lisää niitä. Nyt on taas melkoinen ahve. Katsotaan, ottaako. Vähän pahalta näyttää. Kääntyisikö tuo takaisin vielä? Kääntyy. Pidetään ihan paikalla. Otti. Ei pysy. Tullo uudestaan. Ei uskonut vähän. Kahtokeepas tätä. Pääs irti avannossa. Voi anteeksi. Oli iso. Nyt tulee. Okei. Vaan tuo nyt pysyis kiinni. Joo. Nyt on semmonen homma, että Pärttyläinen lopettaa kesken tämä homma. Tuota yhtä kokkelin tuosta vielä. On liikaa tulee kaloja yölle mieleen. Se iso. Tulla. Otti. Ihan hyvä. Ja näyttää. Pitäis aina tuo anturin piuha ottaa pois tuolta.
tulee taas pussempi kerran. Yle Kallio. Katkevas taas näyttää. Äkkiä ne häviää. Tässä tosi nopeasti saa aina tuo hiki takaisin tuonne. Tulla. Aika ei oo iso tuo. Pääsi irti. Nyt kun sitä yksi pääsi irti, niin sittenpä ne häviää. No niin, se olisi päivä pulikassa ja vähän jätetään kesken nyt. Olisi varmaan ahvenia vielä saanut, kun niitä näkyy olevan vähän joka laikulla nyt tässä tällä alueella. Niin. Väliveessä tosissaan pyörii isompaa ahventa ja aina ilmestyvät paikalle ja sitten siitä jotakin sai aina, kun sai parven piettyä paikalla. Niin mukava päivä, hyvä keli. Ei tulta oikeastaan ollenkaan. Puolipilvinen, pikkusen pakkasta. Mulla onpas mua kalat tuossa, niin oli kyllä mahtavaa ahventa. Ei niinku tämä enempää minä en niinku tarvikka. On se vaan mukavaa tämä touhu. Mulla on varmaan semmosia 800 asiaa nää isommat. Lysti, ei voi mitään. Mutta seuraavaan kertaan ja nytpä en tiedäkään milloin seuraavan kerran lähen sitten töiltä niin jouvan. Mutta kyllä se tässä pitää vielä käydä. Käyvä aina kun keliä on ja kerkee. Mutta ei mitään. Menkää pilikille. Pilikille ja pistäköhän kanava tilaukseen. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan.